Kere. Kere. Terve. Moikka! Mä ajattelin tehdä nyt videopostauksen. Tällaista on multa toivottu ja mä en jotenkin koe näitä kauhean luonnolliseksi oikeastaan ikinä. Tietenkin ne, jotka tekee paljon, niin ne osaa homman ja se on paljon luonnollisempaa. Mun oli pakko vaihtaa kameraa, terve vaan. Mä en ymmärrä, miksi tuolla mun järkkärillä niin videokuva ei tarkentanut naamaan lainkaan. Eli tosiaan mä ajattelin tehdä nyt videopostauksen. Multa välillä näitä on pyydetty ja nyt Marissan innoittamana niin mä ajattelin, että ehkä mäkin nyt sitten uskaltaudun tällaisen tekemään. Mä istuskelen täällä meidän sängyssämme ja ajattelin, että otan tän täällä. Koirat nukkuu ja katsotaan kumpi tulee tänne ensimmäisenä riehumaan. Keren askeleet ainakin kuuluu tuolta nyt. Tänään on maanantai, joulukuun 1. päivä. Meidän piti alun perin tänään viedä Kere opaskoirakoululle testeihin 3 viikoksi. Ja se tosi paljon jännitti ja pelotti ja suretti ja kaikki mahdollisimmat tunteet tuli käytyä läpi. Vaikka me tiedettiin heti alkuun, kun me reilu vuosi sitten, 1,5 vuotta sitten Kere otettiin meille, niin tiedettiin, että tämä tulee olemaan edessä, niin ei tähän silti osannut millään tapaa asennoitua. Se vaan tuntuu sitten, kun se tulee, niin se tuntuu vaan pahalta. Mutta joka tapauksessa niin nyt saatiin sitten viikko vielä aikaa olla Keren kanssa, koska Kerellä on nyt kennelyskä, niin sitä ei voinut sitten sinne koirakoululle viedä. Ensi viikolla sitten katsotaan uudestaan, jos yskä on parantunut, niin sitten viedään. Eli nyt viikko saadaan halia sitten Kereä vielä täällä kotona. Tämä viikko on oikein tavallinen viikko. Kivoja juttuja on tapahtumassa ja samanlaisia juttuja kuin normaalistikin, eli töitä. Tänään ja huomenna on ihan normaalit työpäivät ja tänään ja huomenna ajattelin jossain vaiheessa käydä itsekin treenaamassa. Ja keskiviikkona Onnenrummun tytöt tulee meille suunnittelemaan tammikuun 10. päivän mielipäivää, josta mä kirjoittelinkin eilen, taisin kirjoittaa postauksen. Eli 10. tammikuuta järkätään Kaisankodilla semmoinen mielipäivä, joka on semmoinen mindfulness-päivä ja siitä tulee ihana. Pauliina ja Anna ja minä ja Tuukka pidetään semmoinen ihana päivä. Osallistukaa, siitä tulee mahtava. Keskiviikkona on sitten vielä illalla töitä ja sitten päivän päättää taas ihana dancehall reggae-tunti. Jee. Torstaina meillä on kuvaukset. Tuukan kanssa otetaan kuvia meidän nettisivuille, eli uusitaan vähän niitä ja saadaan sinne vähän fressiä kuvaa ja muutenkin yritetään pitää sitä semmosena koko aika niin kuin ajan hermoilla tavallaan sitä sivua. Ossi ottaa kuvat, Ossi on tosi hyvä ottaa kuvia, me ollaan sen kanssa tehty aikaisemminkin paljon kuvausjuttuja. Ja sitten torstaina on työpäivä ja sitten menen mun hyvälle ystävälle Inarille istumaan vähäksi aikaa iltaa. Perjantaina on aamusta töitä ja sitten perjantaina mennään mun veljen kanssa, lähdetään illaksi sitten Porvooseen. Mennään sinne katsomaan Anna Erikssonin joulukonserttia Porvoon vanhaan kirkkoon. Ihanaa, se on tosi kivaa. Tykätään molemmat mun veljen kanssa hirveästi joulusta ja joululauluista ja Anna Eriksson sitten niitä lauleskelee siellä. Käydään syömässä ja ihana ilta tulee. Lauantaina on itsenäisyyspäivä ja on Anopin synttärit. Käydään varmasti siellä synttärikahveilla ja tullaan illaksi katsoa itsenäisyyspäivän vastaanottoa Linnan juhlia telkkarista. Ja sunnuntaina vapaa päivä ja ajattelin ehkä mennä tonne Konstan humppiin, eli parituntinen tanssia taas tiedossa. Oikein ihana viikko siis edessä ja nyt vielä saadaan se viettää Keren kanssa. Musta tuntuu, että mun pää näyttää hirveän leveältä tässä. Kato. Joo. Tuolla on mun yöpöytä. Siinä on
kirja, mitä mä luen tällä hetkellä. Sitten siellä on kaikki kauheasti kirjoja, mitä mä oon aloittanut ja mitä mä ehkä vielä jatkan. Ja siellä on tommonen, kato, tuolla on Lorna Jänen tommonen kiitollisuuspäiväkirja, mitä mä pidän. Ja sille. Ei muuta kuin ihanaa viikkoa ja nauttikaa ja olkaa iloisia ja hyvää joulukuuta. Ai niin, se piti vielä sanoa, että keskiviikkoon asti on käynnissä se Fit-lehden kilpailu, eli voi voittaa 6 kuukauden lehdet itselleen. Jee!